Moikka ja tervetuloa Kaunostupe-kanavalle. Mä oon Jasmina. Tänään mä näytän vähän erilaiselta, koska mä teen teille Halloween-meikin. Eli kuten te huomaatte, puolet naamasta on tehty pääkalloksi ja puolet ihan normimeikki. Eli mä teen sen ihan perus mustan smokey eyen. Halusin vähän kuitenkin dramaattisuutta, koska toinen puoli on senkin puolesta dramaattinen. Ja mun mielestä tää on tosi hauska. Tää on todella helppo tehdä. Kuka tahansa osaa tän tehdä. Ja eipä sitten muuta. Mä näytän teille, miten tää homma hoituu. Eli mä aloitan nyt sillä, että mä otan tämmösen valkoisen kasvomaalin. Mä laitan vaan valkoista, koska sit se näyttää... Se tulee vähän liian iso kontrasti niin kuin oman ihon ja sitten ton ihan kirkkaan valkoisen kanssa. Joten mä sekoitan siihen sekaan vähän niin kuin mun omaa meikkivoidetta. Et siitä tulee enemmän semmonen ihonvärinen. Ja eihän pääkallokaan oo oikeesti siis ihan valkoinen. Että luu väriltään ei oo valkoinen. Niin kuin puhtaan valkoinen siis. Sitten kun on saanut sen sekoitettua, niin mä otan sienen. Ja sienellä rupeen taputtelemaan tätä mun kasvoihin. Sitten kun mä oon saanut tämän toisen puolen, tuon valkoisen mahdollisimman tasaisesti kaikkialla, niin mä otan mustan värin. Ja whoops! Elikkä tämmösen samanlaisen, mutta mustan. Ja sit mä rupeen hahmottelemaan niitä pääkallon reikiä. Elikkä ne tehdään nyt sit mustalla. Ja mä aloitan tästä silmästä. Elikkä tossa missä toi silmäkuoppa menee, niin siitä on helppo lähteä. Sitten mä nostan tän ihan tänne ylös asti, että mä maalaan ton kulmakarvan mustaksi. Ja niin lähelle, kun tuota vesirajaa pääsee, niin se musta kannattaa laittaa, että ihan tonne silmään asti. Sitten ruvetaan täältä sivusta, eli täältä nämä poskiluitten välillä, niin siellä olisi pääkallossa reikä. Eli mä aloitan ihan täältä korvan juuresta ja teen tänne seuraavaksi mustan alueen. Ei tarvitse pelata, jos menee hiuksiin tai muuten, että tää lähtee todella helposti pois. Et ihan peruspesulla. Sitten mä jatkan täältä tätä reunaa pitkin tänne. Teen toisen tämmösen aukon. Sitten aloitetaan tuota suun tekemistä. Eli jatketaan tästä niin, että se kapenee tossa ja sitten se aukeaa tähän poskikuoppaan. Eli tää on nyt sitten se, missä meillä on niinku hampaat. Mä aloitan sen sillä, että piirrän täältä suupielestä tänne reunaan hampaitten väliin. Eli vaan yhden viiva. Näin. Sitten mä potkin täällä mun kameraa. Teen sen vielä vähän pidemmälle. Ja sitten mä rupean piirtämään niitä hampaita. No, nyt kun nämä hampaat on hahmotellut tänne, niin ruvetaan, sit otetaan tää musta ja väritetään niitten välit mustaksi. Tänhän ajaa sama asia, jos haluaa tehdä esimerkiksi vaikka ihan rajauskynällä voi tehdä nää. Et ei sen välttämättä tarvi olla mustaa maalia. Että jos haluaa tehdä vaan tämmösen vähän
et ei käytetä valkoista, niin ottaa vaan rajauskynää ja tekee näitä. Ajaa saman asia. Noin, sit kun ollaan saatu tää musta tänne, niin otetaan uudestaan tätä valkoista ja ruvetaan lisää sitä vähän noihin hampaisiin, koska hampaat on valkoiset ja nyt se näyttää aika tasapaksulta. Niin mä otan tätä valkoista ja rupeen lisää sitä tohon, missä toi hammas olisi. Sit kun me ollaan lisätty toi valkoinen, niin me otetaan uudestaan mustaa. Ja vähän korjaillaan, mitä halutaan korjata, jos on jotain. Tää on hyvä näissä maaleissa, että tää ei oo yhtä ehdotonta, kun jos me käytettäis vaikka luomiväreä ja ruvettais niillä rakentaan, että me voidaan mennä valkoisella mustaan päälle, mikä ei luomiväreissä miltenkään onnistuis. Näin. Sit nyt, kun me katsotaan meidän kasvoja, niin tää on vaan, me ollaan maalattu musta ympyrä silmän ympärille ja näin. Elikkä millä me saadaan tästä nyt se niin kuin luonnollisen näköinen ja pääkalmaisen näköinen on se, että nyt me otetaan musta luomiväri ja ruvetaan tekemään varjoja. Elikkä mistä me halutaan ensimmäisenä aloittaa niiden varjojen kanssa, niin tänne. Mennä tuossa vähän matkan päässä ja luoda toinen tämmönen varjo. Vetäillä noita muotoja. Sitten jatketaan tekemään varjoa noihin hampaisiin. Eli jatketaan tänne tämmösiä pieniä varjoja. Noin, eli ne rupee heti näyttämään paljon luonnollisimmalta, kun niihin tekee tätä varjoa, koska eihän siis tumma ei yhtäkkiä vaan ala. Se varjo pikkuhiljaa syntyy. Noin, sit meidän pitää vielä nenäänkin laittaa mustaa. Elikkä nenähän ei pääkallossa suinkaan näy. Sitten mä haluan jatkaa myös tätä ylöspäin. Eli tuoda sen ihan tänne otsalle. Sitten voidaan taas ottaa se musta puuteri. Ja käydä kevyesti läpi niitä reunoja. Mä teen myös tänne vähän varjostusta. Sitten tehdään vielä vähän varjoa tuohon nenään. Eli meillä muualla nyt on näitä varjoja. Niin pikkasen mustaa. Ja mä teen tähän reunaan varjoa. Sitten jos haluaa, niin voi tehdä semmosia niinku halkeamia. Eli mustalla maalilla vaan semmosia niinku säröjä. Mä en sitä halua tehdä, mutta jos haluaa, niin tekee vaan säröjä tuolla mustalla. Sitten vielä yksi asia, että kun te näette, niin tää mun silmän noi vesirajat näkyy vaaleina, niin mä otan vaan mustan kajaalin ja käyn mun vesirajan sillä läpi. Sitten vielä, koska mun ripset on niin vaaleet, että ne näkyy tuossa päällä, niin mä laitan niihin vielä ripsaria, että nekin tummenee ja siinä ei sit oo mitään ylimääräistä vaaleutta. Tässä tää nyt sit olis, eli tää on mun Halloween meikki, todella easy, ei vaadi juuri mitään. Jokainen varmasti tän osaa tehdä. Toivottavasti kaikilla on huikea ja pelottava Halloween ja nähdään taas. Moikka!